vielä mediaseksikkäämpään aiheeseen. Ja tämä on todella erittäin mehevää kamaa. Ruotsissa autot palaavat ja media on ihan kuumentunut oikein kunnolla. Niin, Timo Soini, teidän kansanedustaja, Suomen Sisun puheenjohtaja Olli Immonen kertoo, että monikulttuurillisuusprojekti on epäonnistunut Ruotsissa ihan totaalisesti. Ja hän sanoi, että Euroopassa tullaan näkemään etnisiä konflikteja, aseellisia selkkauksia, jotka saattavat johtaa jopa sisällissotaan. Mitä mieltä sinä olet tästä kommentista, jossa maalla ei ole sisällissodan mahdollisuutta Euroopassa? Mä sanoisin Ollille, että teppäs niin kuin Timo teki 80-luvulla, ota rinkka ja reppu selkää ja me reilaamaan. Me katsomaan, millainen Eurooppa on ja ota sitten kantaa. Tätä mieltä olet tänään? Kyllä, tietenkin pitää nähdä maailmaa ja sitten muodostaa siitä mielipide. No, kun esimerkiksi teidän nuorisojärjestön Simon Elo sanoo, että ihan samalla tavalla, että monikulttuurillisuus ei kerta kaikkiaan toimi, niin onko se myös sinun linjasi tämä, mitä nämä kaverit sanoo, että monikulttuurillisuus ei toimi? Mä en suostu tämmöiseen niin kuin määrittelyyn, että perussuomalaisia määritellään kahdella tavalla, joko monokulttuurisuuden tai monikulttuurisuuden kautta. Että mä en ole koskaan ollut erityisen kiinnostunut tästä aiheesta. Maahanmuuto-ongelmat, niihin pitää puuttua. Mutta mulla on aika lailla sellainen tausta, joka on tuonut maailman lähelle, niin mä en ole tästä asiasta ollut koskaan niin sotkuisen innostunut. Sotkuisen innostunut? Sinä olet tänään vedossa. No vaikuttaa ihan kohtuulliselta. Mitä te sanotte tästä Immosen lausunnosta, jossa jo sisällissotaa maalaillaan ikään kuin seinille? Kyllä niin kuin Rähinnän ja Mellakan ja sisällissodan välillä on vielä aika monta konfliktin astetta, että kyllä musta niin kuin Immonen loikkii aika pitkälle näissä lausunnoissa, mutta sitten samalla täytyy sanoa, että ei tämä ole myöskään vapaustaistelu, niin kuin joku voimalehteä lähellä oleva taho voisi sanoa. Kuka näin on väittänyt? Tämän päivän Helsingin Sanomissa nämä mellakoivat nuoret sanoivat, että tämä on vapaustaistelu. Ei se ole myöskään sitä, että ei meidän pidä ottaa täydestä arvosta myöskään niin kuin kaikkia heidän lausuntojaan. Että nämä ihmiset, jotka sanoo puolustavansa hyvinvointivaltiota sillä, että ne polttaa kouluja ja kivittää paikalle tulevia palomiehiä. Niin, huliganismi. Meidän pitäisi palauttaa kielen käyttöön tämä ilmaus vandalismi. Se on musta hieno sana. Tuhovimma. Niin, mutta en mäkään tuota niin kuin vapaustaisteluksi kutsuisi, mutta musta on vakava muistutus siitä, että tämä tämmöinen niin kuin sosiaalinen sekoittuminen, jota Suomessa on harjoitettu viime vuosikymmeninä, että laittaa erilaisia väestöryhmiä, erilaisia sosiaaliluokkia, erilaisia asumismuotoja asumaan rinta rinnan, sikin sokin, samoihin taloihin, alueille niin, että me kaikki käymme samoja kouluja, niin siinä on tietty järki. Se, että ei anneta alueiden gettoutua. Tuosta mä oon samaa mieltä lähiömiehenä. Mä oon ikäni asunut lähiössä ja kulkenut lähiöissä. Näin se juuri futaa, että sinne sekaisin samoihin peleihin, kyllä, samoihin harrastuksiin. Sieltä se voima kumpuaa. Sitten ei tule tällaisia niin kuin yllättäviä purskauksia, koska koko ajan säilyy kuitenkin myös jonkunlainen kommunikaatio ja ymmärrys siitä, että joku voi olla varakas ja ihan ihminen, joku voi olla köyhä ja ihan ihminen, joku voi olla musta, joku voi olla valkoinen, keltainen, sininen, punainen. Ja 4 minuuttia ihmisiä. Me ollaan jo samaa mieltä. Jokainen getto on epäonnistuminen. Kyllä. Muodostetaan käsiä. Matti Apunen, näetkö Suomessa gettoutumisen merkkejä? No siis kyllä merkkejä, joo. Meillä on alueita, jotka on matkalla getoksi. Ei ne vielä varmaan kansainvälisen mittapuun mukaan kovin pahoja ole, mutta jos me annetaan, kysymyshän on siitä, että jos se getto laittaa ovet ja ikkunat kiinni ja siellä aletaan toimia omilla säännöillä, omilla laeilla, niin siitä on äärimmäisen lyhyt matka siihen, mitä me nyt nähdään tuolla Tukholmassa. Ja se on ihan yhtä vaarallista myös se, että rikkaat gettoutuu. Se on yhtä vaarallista kuin se, että köyhät gettoutuu. Me kadotetaan niin kuin inhimillinen kuva toisistamme. Tähän pystyy vaikuttamaan, että kaavoitusmonopoli on kunnilla ja siellä pystytään tekemään nämä maankäyttöön ja asumiseen liittyvät päätökset. Se on järkevää tehdä tällaista nimenomaan sekaasumista, omakotitaloa, rivaria, kerrostaloa. Mutta nyt kun pyritään tiivistämään, mikä on
mun mielestä hullu vihreä ideologia, että ei saa asua enää mettäreunassa, kun kaikkien pitää tiivistyä. Niin sitten tulee hankaluuksia ja se on väärää politiikkaa. Timo, mettäreunassa ihminen on yksin omien ideoittensa kanssa ja se on aina huono lähtökohta. Ei, se on tulkaa hyvä. Sinne, missä on muita, niin siellä saattaa ideakin vaihtua ja se on... Sä voit mennä sinne, mutta sitten sä meet niinku rauhaan, niinku erämaahan vetäydyt sinne ja näin poispäin. Se, että meillä kielletään perustuslaillinen inhimillinen oikeus ihmiseltä valita asuinpaikkansa, niin se on modernia fasismia. Täällä nämä tiivistäjät nyt paljastuivat, että eihän se nyt mikä on. Sinä olet haja-asutuksen kannattaja. Nämä varmaan vuosikausia. Joo, mutta eihän, kato siitä, meillä on iso maa, tähän pitää olla läpeensä asuttu, eikä niin, että jossain saaren töppärällä on 15-kerroksisia taloja niin kuin taajaan vierekkäin. No, nyt on sanottu... Semmonenkin saa olla, mutta ei koko Suomi. Timo Soini, nyt on sanottu kyllästymiseen asti. Kaikki sanovat, että tämä ei voi tapahtua Suomessa. Tätä, mitä on nähty Hysbyssä ja Rinkkebyissä, tämä ei voi tapahtua Suomessa, koska täällä ei ole gettoutuminen eikä mitkään muutkaan ongelmat niin pitkällä. Mutta kysyn sinulta tätä, että jos tämä tapahtuisi Suomessa ja näyttää siltä, että media kiihdyttää näitä tapahtumia, miten median pitäisi Suomessa toimia vastaavassa tilanteessa, kun nämähän tyypit haluaa päästä julkisuuteen. Niin mediahan toimii aina niin kuin se toimii. Se haluaa myyntiä ja se kirjoittaa sellaisia juttuja, jotka myy. Niin media toimii. Se on nykymedian moraali hyvin pitkälle. Paitsi tietysti Ylessä, jossa on hieman... Media unohtaisi kyllä niin kuin perustehtävänsä, jos näistä asioista ei uutisoitaisi. Kyllä, pitääkin uutisoida. Mutta miten uutisoidaan? Esimerkiksi Hesarissa oli tänään hyvä juttu. Pitkästä aikaa oikein hyvä, neutraali, asiallinen juttu. Petja Pelli-niminen toimittaja kertoi, että tämä ei ole sotatanner, tämä on näyttämö, johon nämä huligaanit tulee niin kuin antamaan medialle lausuntoja. Se oli musta niin kuin asiallinen juttu, jossa ei niin kuin haissu voimakas asenne suuntaan eikä toiseen. Sitä oli kiva lukea. No, Matti, jos olisit päätoimittaja, että vastaava tapahtuma Suomessa, miten käytännössä pyrkisit estämään sen, että oma mediasi ei kiihdytä tapahtumia? Mä muistuttaisin mittakaavasta. Ja eihän siinä mitään muuta voi kuin sanoa, että asetetaan asiat mittakaavaansa, että autot palaa, näyttää dramaattiselta, siitä saa hienoja kuvia, mutta katsotaan, että mikä sen asian niin kuin koko niin kuin volyymi on. Ja sehän on lehtien niin kuin ihan ikiaikainen perustehtävä, asettaa asiat mittakaavaansa, ja se meillä vähän nyt mättää. Tätä mäkin toivoisin, mutta siellä jos Alpon jalka jäi oven väliin ja puolet siitä paloi, niin se menee lööppiin, eikä sitten, että tämä on niin kuin itse asiassa tämmöinen paikallinen, sinänsä vakava, mutta jotain viestivä tapahtuma. Mutta ei se näin mene. Silloin kun Iso-Britanniassa oli nämä mellakat, olisiko sitten pari vuotta sitten, niin silloin esimerkiksi mun mielestä Guardian uutisoi siitä todella kiinnostavasti ja hyvin, että ne jalkautuu, ne maastoutuu, ne puhui ihmisten kanssa ja lähti heti myös kontekstoimaan sitä, koska aina kun jotain tällaista tapahtuu, niin yksi ilmiö on se, että mediaan tunkee sit niinku kaiken maailman tyyppejä, anarkisteja ja oikeistopoliitikoita ja ties ketä, jotka käyttää tätä tapahtumaa oman agendansa esiin tuomiseksi. Ikään kuin niinku huohottaa niskaa. Ja mun mielestä tätä pitäisi olla näiden tunnistaminen. Niin kyllä, ja niinku etsiä kuitenkin myös syitä sieltä rakenteesta. Et kyse ei ole myöskään, ei tällaista tapahdu, vaan sen takia, että nuoret on tyhmiä ja ilkeitä. Aina siihen on syy.